Joo, siellä oli joku vahdissa ja viesti kulki. Koska se oli ihan ihmeellinen. Mäkin haluan. Syödä noita vai? Ei kun tippuu. Ei kun kultaiseni, siihen pitää olla tiedätkö, ammatissa täällä. Sun pitää ensin kouluttautua, että pääsis tänne. Keskellä 3 vuotta. Mä haluais teille antaa noita. No kato tuollaisia. Muuten vois välillä on antanut syöttää matoja, mutta nää on niin vikkeitä, että nää varmaan karkaa jossain. Mäkin haluan kokeilla. Rakas ystävä, näitä ei voi. Hän on töissä. Eläintenhoitaja. Ei kuka tahansa voi antaa sinne mitä tahansa, koska ne täytyy olla oikein.